Halo. Onks täällä ketään? Seppo. Hei! Seppo on vähän väsynyt. Sepposenkin juopolalle. Ylös siitä ja heti! Herra Jumala, tänään olisi voinut tulla vaikka kuka. Rosvokopla tyhjentää koko puljun. Sä vaan nukut sinä kännipäissä. Mitä hemmettiä? Jahas. Herra on herännyt. Mitä? Anna tulla. Mitä? Selityksiä. Et missä sitä ollaan oltu koko yö? No mulla meni sen verran myöhään tuossa kaupan siivoamisessa, että en viittynyt enää häiritä sua. Nukuin takahuoneessa. Miten niin et viittänyt häiritä? Kai sä nyt kotiin saat tulla. Kukas siellä nyt niin on käynyt sotkemassa, että ihan siivoamaan piti jäädä? Asiakkaat. Oli vilkasta. Taisi tulla hyvä kassa. Tuli. Viepä sitten Ismolle heti, ennen kuin hukkaat. Mitä sä virnuilet? Ei mitään. Isäs on vaan niin huomaavainen, ettei viittinyt minua herättää yöllä. No, terve. Terve. Mulla olisi vähän tuolle Ismolle asiaa. Ne vei kaikki rahat. Ketkä ne? Ja mitkä rahat? Rosvot, koko kassan. Siis rosvot, koko kassa. Siellähän oli monta tonnia. Kun hetkeksi vaan ummistin silmäni. Siis nukuit sä siellä? No ihan vähän vaan. Siitä taisi tulla sulle melko kalliit tirsat, Seppo. No mä olisin voinut päästä hengestä, niin ties mitä kurkun leikkaa. Ei oo yhtään hauska. No onpas. Ulla löysi sut sieltä tiskin takaa sammuneena ja se päätti antaa sulle opetuksia, piilotti rahat takahuoneeseen. Ja sä olit mukana tässä juonessa. Olisi ollut hyvä nähdä sun ilmees, kun sä heräät ja huomaat, että kassa on tyhjä. Kun mustaviinimarjahan tuoksuu aika voimakkaalle. Oikein valmistettuna se on täysin hajutonta toimintaa. Elina ei saa minkäänlaista vihiä mun pikku harrastustoiminnastani. Ja sitä paitsi omassa kodissani mä saan tehdä ihan mitä mua huvittaa. Jasso. Tämä on Mehumaija. Älä Ukki yritä. Mä oon nähnyt netissä pontikkokannin kuvaa ja se oli just samanlainen kuin toi. Tunnusta pois vaan. Kappas likkaa kun tunnistit. Joltain asiakkaalta aikanaan mulle jäänyt. Ei sit muuta kuin pannu porisee. Niin, totta puhuen kyllä mä ajattelin kokeilla, että voisiko täällä vielä keittää. Nimittäin mustaherukkamehua. Paketti hiivaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon, pullo pankolle ja hyvää tulloa. Isä, otat sä vielä iltapalaa? Perhana! Mitä sä... Mikä täällä haisee? No voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tuolla tavalla ihmisiä säikyttelemässä. Sä lupasit heittää nuo vehkeet roskiin.